No niin, morjesta vaan YouTubessa ja Nuhuri täällä jälleen kerran Darksiders 2. ihmisen maailmassa ja tosiaankin me mennään tästä tänne. Oho. Mitäs täällä sitten? Maker's Forge. Mitäs se täällä sitten haluaa? Voitais myydä taas turhat robot. The Guardians run wild! He's gone mad, horseman! Idar doesn't know! Browse around. We have new items. Ei me ei nyt osteta kumminkaan. Tähän oli kallista ostettua. Jees. Hetkonen, missä kohti mä viimeksi lopetin video? Kun äsken aloitus oli vähän aikaisin. No, en tiedä. Tosiaankin. Tuosta myydään vaan kaikki turha pois, koska me ei niitä tarvita. Noin. Ja sitten mennään tänne. Kyllä. Eli palataan Tristoon ja siellä sitten nähdään, että mistä se Guardian on jatkanut matkaansa. Kyllä, näyttää sitä, että se on kävellyt tästä läpi. No ei mitään, koira on kadoksissa, niin laitetaan sitten pieniä etsintäkuituksia siitä. Kaikkialla. Okei. Ihan kaikkialla. Joo. Mun mahtavat metsästäjä jäljitystaidot kertoo, että se on mennyt tänne suuntaan. Päätee siitä, että paikka ihan piäsken. Näinkö näkään spawnoa tää? Elikkä, mitä me tiedetään sitten Guardianista? Guardianis spawnailee tynnyreitä. Elikkä tää on vakava asia. Hyvin vakava. Meidän pitää tuhoa ne ilkeät minionitynnyrit, eli me voidaan tappaa se iso tynnyri sitten. Että jos onkin oikeesti vaan iso tynnyri, mistä ikinä tiedä. This can't be. The stone bastard. Tell me where to find the Guardian. Head to the plains outside the city. And hurry. Adard is waiting for you both. Sulla on naamassa ketchupia. Ihan näin tiedoksi vaan. Mä oon mäkkärissä selvästikin. Näin tänne suuntaan. Miksi niitä on pakko ollut hajottaa toinen portaikko? Totta kai mä valittin sen väärän aina. Jes, jes. Ja mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy... reitti. Kyllä. Tuttu reitti löytyy. Mennään vaan tänne. Tästä alas ja... tästä tänne. Noin. Maker's bones. That hurt. It's beyond my help, horseman. Do your worst. No niin, sit uusi yritys, eikä mä kerran jo feilasin tän oikein urakalle. Nyt tietää sitten, kuinka tää hoidetaan. Eli ensin
Yritän olla jäämättä vasaran alle, tai se sattuu ihan suotanasti. Yksi, kaksi, kolme, noni. No tässä yksi kerros. Noin, sitten tänne ja sitten ammutaan sitä käteen, koska sillä on pommia kädessä. Yes. Sitten me kierretään vasara hyvän matkan päästä, koska vasaralla on näkymätön voimakenttä ympärillä jonkun takia. Noin ja tosta noin. Sitten toinen kerta vielä. Aha. Juu, sivun päin tota ei pysty millään väistä. Tosta yksi kierros ja tää toinen kierros vielä ja jos se nyt löys, ei. Nyt se löy. Noni, ei kiihdy. Tämä hevonen nyt, tarpeeksi kova. Tai sitten se yksi kierros oli ylimääräinen. Ei sitä odotella. Eipä. Tää nyt menee taas niin huonosti kuin viime kerralla. No, lähti vauhti. No, nyt se on jännä. Parempi. Sitten viikatoidaan taas olkapäätä. Kierretään vasara hyvän matkan päästä. Noin. Tää kaveri suuttuu. Ja alkaa ampua tykillä meitä. Oppis. Loppuu dashit kesken. Noin, sitten pitäis äkkiä päästä kääntyä tänne suuntaan. Ja sit toi pallo syöksyy meitä kohti. Sitten missä? Ah, tässä. Noin, sitten tää toinen kerta. Pärr! Älä yhtään murise se. Mä isompi kuin sä. Melkein. Ui! Miksi sä et tee mitään? Aa, nyt sä teet sä tuotakin. No, sitten tänne. Ja hypitään sen vasaraa pitkin se kimppu. Noin, melkein mokattiin, mutta tähän ei ole oikeasti lähelläkään se mokannut. Noin. Olkapää hoidettu, nyt on kummakin kädet hoidettu. Sitten, kai sä vielä jotakin osaat. Ai. Fix it, please.
You had no choice but to destroy him, Horseman. Yet if the path to the Tree of Life is to be cleared, I have no choice but to bring him back. How many times would you have me kill him? The Guardian will be as a newborn, free of corruption. Now, stand aside. This will take more than a small effort. You won't survive this! I am a maker. That task defines my very purpose, as the reaping of souls defines your own. There is no escaping it! Get to the tree now, Horseman. Your journey is far from over. Ja. Ja. Ja ja. Eli käydäs nopeasti sitten inventuurissa katsomassa, että löytyy. Joo, mitä katto. Kepon, joo. Tip. Bless. Dead Crows Resources Master. Päätäkin his enemies resources. Okei. Mistä tää muuta oli? Tää on muuta osaa kiva. Mä haluan, että mä ensin otan ton täältä. Yritän sitten. Okei. Vaikka mä noit kyllä käytäkään, mutta silti noin siistä ei ollut. Jos joskus vahingossa sattuu muista käyttämään. Mä en yhtään niinku muista mistä. Rekordaamisajassa mä aloitin tän jakson. Mä luulen, että se on joku vartin mittaan tällä hetkellä. Miinus sitten se leikkaaminen, kun se toinen riippu, tai toi Guardian fight, kun se ei mennyt niin hyvin kuin tuo äskeinen. Vaikka äskeinenkin ei mennyt hirveän hyvin. Mutta mä luulen, että me palataan seuraavan kerran Darksiders 2. pari. Se on moro.